Hell breezy. Let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing over there. Hey. Let's go! Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away. Better know that I don't and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day. Go! She really wanna pop me. Go! Just know that you will never flop me. Tuo. No niin, rohkuttu. Minä vaan harjoittelen Vittu! Mitä tuossa tapahtuu? Oh, ei vittu sitä ees. Hei, Voi vittu homot! Hyppyri! Oi, no. Siis, Vittu Henkka! no tekee hieman damagea. Artu vika taas. Koha Henkka. Älä määräile. Ei mene kaverin Niinpä. kyyvissä. Kaikki saa kuulla Okei. eriksi. Kuka on ollut olevassa? Okei. Anteeksi. Yritin QR. Saatana. Yritys numero 3. Kolmas kerta homon ampuu. Vittu, jos tuli sama Oliko sanomassa kans, että kolmas kerta homon ampuu? No. Nyt Henkka ei oo kyytä. Joo, nehän ahistaa meidät kulumaan vittu suoralla tiellä. Et tuu tänne, et tuu tänne! Joo, tää tekee piruusti damagea. Onko tosiaan? Osseet sattu, what? Vittu! Mä joudun tuonne vittuun vetteen tuon takia! Et tuu pikkappaa mut saatana! Meni jo. Kai te muistatte mistä aukeaa laskuvari. Mistä auki? Toin. Eski. Right click. Joo, F10. Alt F4. Joo, eikä sitä huomaa kun mä plättään sen maahan. Tää on. Vittu ei ihan riittänyt. Musta te ensi kerran. Vittu otta muuten. Pystytkö te ajaa sille? Onko ne vähän pitää Vähän pitemmällä. Onko Tuula kyllä näköjään päässä? Onko Tuula kyllä vähän enemmän näköjään? Elää vittu! Ai. Joo. Oikeesti. Ei. Oikeesti. Äiti! Oikeesti. Joo, oli vissiin mun vuoro kuolla, mutta ei kyllä vittu minun vikaa ollut, saatana. Oikeesti. Oi vittu nyt. No vaan sivuttais tuulta vittu päällä kiviä. Oikeesti. Ei. Tulepahan tutuuksi. Tuossa kohtaa just nimenomaan Kohta on tuulee. tässä silmät kiinnittämään reitistä näin. Oikeesti vittu. Like the way you operate. Joo. Tuotan ite ajamaan tämän pompille. Vittu. No niin. Ei! No niin. Jee. Etu. Oi! Ei ole Vittu. todellista. Pankki hassuu meitä. Mä vittu oon väistänyt kaikkia näitä kummaltakin oikealta ja vasemmalta puolelta. Mutta nyt tää jätkä vettää silleen poikittaa tämän mä karran vasemmalle vittu 200 suoraan sen perse. Joo, meikä rupee kattoo Ikerille tämä alkaa tähän. Vittu. Kuka se kuoli ensimmäisenä? Se tuo mulle huonoa tuuri. Henkka. Turpakiin. Vittu mikä perse tällä emällä. Wow! Laita tännekin päin. Lähetti Kelaan. Noniin. Let's see. Ei! Mitä vittua?
Sana hullut Siis jo. taas. No niin. Mikä? Miksi vitussa, kun meillä on kertaakaan tullut poliisia tästä, niin se vittu tulee siitä, kun mä menen samaan reittiä, joka ikinen vitun Takaisin kerta. Iirilse. Jee. Räjähtänyt. Voi eläkkeelle. Joo. Mitä toi tyhmän näköinen? Häh? Mitä mulla... Mit? Äsken yrityksellä mentiin, niin... Sen valmiisen. Oo. Vili, mitä vittua sä teet? Ei jumalauta. Päättänyt kainamo. Oikeesti, nyt niinku oikeesti. Kyllä lentää aina meikä jostain. Ei ollenkaan lähellä. Voi vitu henkka. Mä just sain Saatana menetettyä idiot. ne. Mä olin... Mitä siinä tapaa? Saa ite selittää. Uutta, ei. Apa se pattammo. Siis mulla Artun peli vika. crashasi jotenkin. Joo. Artun vika taas vai? Oi saa. Ja uudelleen kohdannut. Artu tekee mestarin. Joo. Tällä menolla sitä... Mestarit jos saatana sää. Olisiko tässä meidän speedrun-kategoria, kun vetää niin vittu... Niin. Saatan tosi heisti. Mitä tuo teki? Ne jotka tönäs mut alas. Ne huomas. Noniin. Oikeasti. Narkkari on siellä. No niin, nyt olette hyppyri. Joo, sama. Täältä tullaan. Ui! Voi jumala. Ei, suoraan tuohon vittuun kyltti! No niin, indestructible kyltti. Sort. Ai! Niin kutsuta meikä pierät. Minä. Älä vittu nyt saat Oi oi! Ai sä, mitä vittua? Mäkin jätin tuohon. Ja vielä. Pojat saa. Nyt on, ei. Pojat. Nyt on paha. Yes. Nyt on paha. Onks etujummi? Mä oon puussa jumissa. Ei me mennään. Tää syttyi palaamaan. Ei oo todellista. Mitä? Fucking kidding me. Miksi se palaamaan? Ei oo Mä todellista. olin Vili tulossa takaisin. Ai mä näen. En mä näe. Mä olin just sanomassa, että noppahan vielä, että se alkaa palaamaan, niin eikö vittu räjähtää itse. Joka kerta vaan niinku rikotaan uusia ennätyksiä sen, että kuinka vittu kauan tässä heittää mennä. Niin. Arttu. Mitä? Mä ajoisin päältä. Ihan näyttävä sisääntulo. Moro. Ai. Ei, mä teille puhun tunne aikaa. Kuka? Voi vittu! Mä olisin rikko se vitu tankki. Joo, meinaatko, että sä saatat Vili rikko se tankki? Muuta vaan semmonen pikku spray sinne. Mitä? Tuli niinku sanomassa, että ei älä paska sitä tänkkiä tällä kertaa. Ei oo saattanut tapahtua ennen. Kato meikä pitää. Tai kuka tuossa pitää näkymätöntä tykkiäkään. Ai! Mä just ensin. No fucking nyt. Oi! And I know that I gotta be a little cocky. You ain't never gonna stop me.